No niin, terve kaikille. Mulle tuli idea tehdä tämmönen esittelyvideo Stihl uudesta moottorisahasta Stihl 400C:stä, mikä tulee nyt markkinoille Suomeen ja Pohjoismaihin ensi kuussa, eli marraskuussa 2020. Tää on tosiaan ulkomaalta hankittu kappale, niin sen vuoksi ollaan tämän sahan suhteen pikkasen etuajassa. Mutta ajattelin, että vois kollegoita ja aiheeseen perehtyneitä kiinnostaa tämmönen video. Itse teen pääsääntöisesti näitä puuhoito- ja tonttipuu-juttuja, niin tää oli pidemmällä mulla tähtäimessä tämmöiseksi uudeksi perussahaksi. Teholuokaltaahan tää istuu sinne, no jos puhutaan huskuista, niin 560 ja 572 väliin. Ja onko se nyt Stihlien kohdalla niin 362 ja 462 sitten ne vastaavat verrokit. Tässä tosiaan niin, miksi innostuin tästä luettuani aiheesta ja katseltuani videoita, niin tää on maailman ensimmäinen magnesiummännällä oleva moottorisaha ja sen myötä sitä teho-painosuhdetta on saatu potkastua taas askel ylöspäin. Ja jos vertaa vaikka Stihlin sahoihin, niin se 362 niin painaa ainakin paperilla löytyvien tietojen mukaan niin saman verran kuin tämä 400, mutta tässä on 4 kilowattia tehoja, kun siinä 362 on taas 3,5 kilowattia tehoja. Eli saman verran kuin Husqvarna 560 nimelliset tehot. Ajattelin kaataa tuossa yhden puun ja vähän karsia katkoa sitä ja sitten voisi kurkata vaikka tonne sisälle, että miltä näyttää. Mutta tosiaan niin sen verran äsken käynnistin tämän ensimmäisen kerran ja yritin mennä noudattaa tuota kalibrointiprotokollaa. Tässä on tosiaan se M-Tronic 3.0, eli se tavallaan se nollaus tapahtuu vähän eri tavalla kuin noissa vanhemmissa Stihlin M-Troniceissa. Eka annetaan käydä puoli minuuttia ryppy päällä ja sitten lyödään kaasupohjaa ja annetaan sen käydä 30 sekunnista 60 sekuntiin. Sillä välillä se kierrosnopeus nousee ja laskee. Ja lopuksi sitten kun kierrokset selkeästi laskee, niin pitäisi päästä kaasusta irti ja sitten se pitäisi olla valmis. En tiedä onnistuinko tuossa kalibroinnissa, mutta kohtahan se nähdään.
No niin, siinäpä se, eli saha saatiin käyntiin ja siellä jopa saatiin puunuri. Tosiaan niin tuossa on mun luotettu, loistava, legendaarinen 560, joka on palvellut monta vuotta. Sen otin tähän näin viereen verrokiksi. Elikkä tolleen noin niinku ulkoisilta mittasuhteeltaan näyttäisivät varsin samanlaisilta. Tää stiilit nyt on, ne on vähän tommosia laatikkomallisia, eli tää on pikkasen solakampi tää husku niin kuin on totuttu. Mutta pituudeltaan rungot näyttäisi olevan aika lailla tasan samanlaisia. Stiili on pikkasen leveämpi. Ja sitten mielenkiintoista, niin tosiaan niin tää stiili tulee, saa valita tän 400 niin joko 16 tuuman, 18 tai 20 tuuman laipalla, ja itse otin tän 16 tuumasella, mikä sopii parhaiten mun mielestä siihen perustyöskentelyyn. Pystyy vielä jotenkuten ketterästi sitä sahaa pyörittelemään. Tässä on tosiaan 13 tuuman laippa, jos ihmettelette sitä pituuseroa tuossa. Sitten toinen asia, niin nämä Stihlin 400, niin kuin varmaan useimmatkin muut ammattisarjan isommat sahat, niin ne tulee tällä RS-ketjulla, eli täystaltta, miten sitä nyt suomeksi, full chisel, eli talttakouruhammas ketjulla, missä tuo sivukulma on tavallaan 90 astetta, se ei ole pyöristetty, ja näissähän se leikkuuteho on sitten huomattavasti parempi kuin tämmöisessä perinteisessä semi-chisel ketjussa, missä tuo kulma on pyöristetty. Sinällään niin ei maksa oikein vaivaa mitään tämmöistä verrokkia tehdä, niin kuin sahaustehoja tässä alkaa vertailemaan vaikka tämän 560 ja 400 välillä, koska tässä nyt on vähemmän kuutioita muutenkin, ja sitten on vielä eri mallinen ketjukin siinä. Tosiaan, mitäs tässä nyt sanoisi? Nyt voisi oikeastaan ottaa vähän lähikuvaa välillä. Joo, eli tässä tämä saha itsessään, niin paino ilman terävarustusta, se on ilmoitettu, että se on 5,8 kiloa, ja kyllä se tuntuu käytännössä painoltaan ihan samanlaiselta kuin tämä 560. Siinä nyt on tietenkin pikkasen lyhyempi laippa, mutta hyvin kevyt tuntuisi olevan ilmoitettuihin tehoihin nähden. Sitten tuossa kun katsotaan, niin painopiste on aika hyvä tällä 16 tuuman laipalla.
Ja tässä on nämä tutut Stihlin pikalukitteiset korkit. Nämähän vaatii vähän totuttelua. Itellä on niin vähän kokemusta Stihlin sahoista, että mulla on aktiivikäytössä vaan toi 660, mikä on sitten isommissa puissa ollut se ykkössaha. Itse tykkään niin kun tosi paljon näistä Huskun pikalukitteisista korkeista. Et siinä ei ole tavallaan sitä vaaraa, että se jää vähän auki ja sitten kun nostat sahan käteen tai vetäset käyntiin, niin sieltä tuleekin bensat tai öljyt ulos. Tää varmaan vaatii multakin pikkasen totuttelua, kun en ole niin sanotusti, että on ollut enemmän näitä Huskun miehiä. Purkataan tänne sisälle. Puolipuristihan tuosta löytyy, mutta ei kyllä tuntunut niin kuin millään lailla raskaalta vetää käyntiin ilman tuota puolipuristinta. Eli se on periaatteessa ihan turha tässä vehkeessä. Tässä on tää ilmansuodatin, niin tämmönen Stihlin käyttäjille varmaan tuttu, eli tää pyöräytetään näin. Näin saadaan irti ja puhistettua ja sitten tälleen se lukittuu takas ihan kääntämällä. En tiedä miten hyvin se pysyy tiiviinä tuolla toi väli, että pääseekö sieltä sitten yhtään sitä hienoa pölyä tuolta välistä kulkeutumaan, mutta sehän näkee sitten ajan kanssa, että mikä tämän moottorin kesto on. Sitten tässä oli mun mielestä aika hyvä ominaisuus näytti oleva, eli tämä talvikäyttöasento, mikä päästää lämmintä ilmaa täältä sylinterin puolelta kaasuttimen puolelle, niin tämmönen tosi näppäräoloinen läppä, mikä vaan niin kuin tilanteen mukaan, niin jos halutaan se nyt talvikäytölle laittaa, että olisi oikeasti kovat pakkaset, niin sitten käännetään se noin päin ja tuossa on tuommoinen iso aukko, mistä sitten pääsee lämmintä tänne kaasuttimen puolelle. Mutta ainakaan viime talvena niin en käyttänyt lumisuojia enkä tätä tässä Huskussa, niin jos kurkataan, että miten se on täällä ratkaistu, niin tuossa pitää melkein ottaa tuo ilmansuodatin pois tieltä, niin voi näyttää. Eli tuossa on tavallaan tuommoinen tulppa, mikä lyödään jollain taltalla irti, ja sitten kun taas halutaan niin kuin estää, että sieltä pääsee lämmintä ilmaa, kun kelit lämpenee, niin sitten sinne lyödään takaisin semmoinen tulppa, mikä tulee siinä pakkauksessa. Ja tässähän on se hyvä puoli tässä 560-sessä, tässä on sähköinen kaasuttimen lämmitys, eli se on ollut tosi huoleton, ei ole ollut mitään ongelmia niin kuin talvisin tämän kanssa, että on niin kuin, olisiko ollut joku 25 asteen pakkanen ollut se kovin, missä on sahaillut tolla ja hyvin on mennyt. Tässä mikä jää nähtäväksi on se, että se yksi miinus, mikä mulle tuli heti mieleen, kun mä tätä sahaa rupesin tilailemaan tässä, on se, että tätä ei saa lämpökahvoilla eikä sitä myöten myöskään sähköisellä kaasuttimen lämmityksellä. Eli se nyt jää nähtäväksi, että miten tää sitten talvella, rupeeko tuo ryttyilemään tuo M-tronikki, tai rupeeko kaasari jäätymään sitten kovilla pakkasilla. Se tosiaan, niin, mutta toisaalta kun miettii näitä nykytalvia, niin eipä niissä niin semmoset päivät tulee vastaan aika harvakseltaan. Joo, tosiaan tää Stihlin käyttö ja sielunmaailma on mulle vielä hyvin uutta ja outoa. Sinänsä on kaikki ruokana, että en kieltäydy mistään merkeistä. Eli suurella innolla nyt oottelen, että miten tää saha toimii meikäläisen käytössä. Ja ehkä jos porukkaa kiinnostaa, niin voisin tästä jotain jatkopätkää tehdä sit siinä vaiheessa, kun tällä on oikeasti sahattu. Eli nythän tällä ei ole muuta tehty kuin kaadettu tuo yksi puu ja otettu siitä pari kolmosta. Mutta
kun en tätä sahaa tässä vaiheessa sen tarkemmin tunne, niin jääköön tähän näin ja hieno homma, jos jotakuta kiinnosti tämä video, niin ei muuta kuin jatketaan. Se on moro.